Noniin, elikkä ollaan päätetty Jaakon kanssa tulla tänään ajaa Järvenpää Bianchi Cup, nykyään Foxconn Cup, eikö se oo? Joo, ja tunnetummin. Kyllä, ja niin. Kisa on semmonen... Kisa on 45 minuuttia aikaa, mulla on Järvenpäässä, pitäisi käydä nimittäin tyhjentämässä suoli ennen kisaa. Kaikki urheilijat ja liikkujat tietenkin tietää sen, että jos kakattaa, niin on todella ikävä ajaa polkupyörällä ja juosta ja näin, niin käydä hoitaa se. Ja sitten jatkaa matkaa. Tästä on varmaan semmonen 10-15 minuuttia kisapaikalle ja käydä ilmoittautua ja let's get it. One eternity later. No niin, hommat saatu hoidettua. Nyt voi lähteä kisaan. Noniin, ei muuta kuin siitä hypätään vikkelä pyörä selkään ja vamos hä. Ois me valmiit? Ollaan valmiit. See you later. Eli tosiaan ollaan nyt matkalla Bianchi Cupiin, tai nykyään Foxconn Cup nimellä kulkevaan paikallisaluesarjaan. Tämän päivän osakilpailu on tosiaan Järvenpään pullokiskalta traditionaalinen osakilpailu. Aluekisat on hauskoja siitä, kun tosiaan lämmittelynä toimii hyvin tää kotoa kisapaikalle rullailu. Ollaan nyt tosiaan Järvenpäähän päin menossa, Järvenpään pohjoispuolella, ja matkaa kisapaikalle tulee 2 kilometriä. Mitä odotuksia, että ketä on tulossa vastaan? En mä tiedä, varmaan nää perus Suomi hitterit, Pitkäsen, Lauri, Täkkis. Mutta enemmänkin mä haluan vaan nähdä, miten tää polvi kestää kisaamista tuonne viime lauantaisen iskun jälkeen. Et se on ehkä tai niinku isoja odotus. Mites sul? Tosiaan viime viikolla oli pikkusen nuhaa päällä, mutta siitä ollaan aika hyvin päästy ylitteen ja jalka on tuntunut ihan asialliselta nyt viime päivinä, että odotetaan innolla, että päästään ajaa. Hyvä keli ja vaikka pimeä onkin ja vettä tulee, reitti on vanha kunnon, tuttu, erittäin suotuisa hyville vauheille. Tämä on mielenkiintoinen kisa. Ei taida olla muuten eka kyllä. Ei oo, kyllä niitä on käyty läpi. Aletaan olemaan kisapaikan lähettävillä ja tosiaan tuolla kisapaikan suunnassa on vähän uhkaavan näköistä taivaanrantaa. Täytyy toivoa, että pysytään kuivana tänään. Antti Jussi Juntunen. Miehet ei liitä. Ollaan tosiaan saavuttu pelipaikoille. Sitten taustalla näkyy legendaarinen Järvenpään pullokioski. Mitkä viimeiset mietteet? En tiedä, mutta maantiekisa, maastonumero. Niin, en tiedä. Tänään kisajärjestäjällä käy ilmeisesti pienen hämmennys, että Numero paidalle ja se on ihan puhuinen. sieltä se saadaan esille, kun voitetaan soololla. Niin, osaotto ei kyllä näytä tällä hetkellä vielä ihan hirveän laajalta. On täällä pari kovaa kuskia, mutta en ainakaan vielä näe ihan hirveätä osallistujen määrää. Katsotaan, että paljon tässä olisi. 20 minuuttia. 19 minuuttia startti. Kyllä se periaatteessa voisi pikkuhiljaa alkaa valuu jengi. Juu, ei lupaavalta näytä toiseksi. Toivotaan, että joku löytää paikalle vielä. Niin ei täällä varmaan jos katsoo tällä hetkellä, niin ehkä täällä olisi joku 15 kuskia. Se on vähän. Mitä näissä on yleensä? Voi olla joku 45. 6 minuuttia starttiin. Porukka lämmittelee. Vähän vettä ilmassa. Joo. Joo, tultiin tänne. Aurinko paistoi. Oli hieno semmonen kesäilta, vaikka nyt syyskuu onkin. Ja nyt yhtäkkiä, bum! Sehän kertoo vaan siitä, että ollaan vähän pornaasta. Niin, kummi pilviä. Siis katsottiin just se sadetutkaa, niin saattaa sataa vettä, kun tullaan himaan. Et voi olla, että niinku tuli tehty virhearvio tässäkin hommassa. Et olisi ehkä pitänyt jäädä himaan. Älä nyt olla neula. Siinä on meidän tuomariauto. Joo, ei mitään hei. Me puhutaan teille kisan jälkeen, että kumpi voitti. Jep. Kilpailut on ohi ja päivän voittaja on Antti Jussi Juntunen. Klassinen kysymys. Miltä nyt tuntuu? Ei siinä.
viimeinen kerta tänä vuonna maantiepyöräkilpailussa. Onko tämä nyt totta? Mutta ainut miinus on tässä oli se, että unohdin tuulettaa. No, se on amatöörimäinen virhe. Mutta tässä jatketaan, aina opitaan uutta. Ja niin kuin yleisö varmaan siellä kameran toisella puolellakin tietää, kehittyminen vaatii energiaa, unta ja harjoittelua. Gottlanda, favorittomuus. Ensimmäinen. Noniin. Kilpailun jälkeen pitää laittaa palautuminen käyntiin. Mielenkiintoinen fakta. Tulin sunnuntaina Italiasta kisoista. Ja lentokoneessa tuli sokerihimo. Katoin Norwegenistä. Niin kuin te tiedätte, lentokoneessa on se vihkonen, missä näkyy mitä eväksiä myydään. Se oli tämmönen. Se taisi olla ihan pieni, mitä on 190 grammaa. Se olisi se 20 grammaa. Mä ostin sen tämmösen kanssa lentokoneessa. Tuttu ja turvallinen. Kiitokset tiedosta. Hyvä. Joo. Elikkä kisat on ajettu tältä päivältä. Ja mitä sun kisa meni? Kilpailuhan lähti varsin kysymysmerkkien saattelemana. Sadepilvet alkoi lähestymään ja pientä vesipisaraa oli jo ilmassa lähtöpaikalla. Ja ton saattoajon loputtua auto kiihdytetty ohi. Mä laitoin kaasun pohjaan, sain pienen rauh. Päästiin heti siitä kierroksen alusta maaliväkeen. Siinä Anttiussi iski. Perästä koitettiin päästä 2 irti. Ei tapahtunut tällä kertaa. Heti kilpailun alussa saavuttiin tämmöiseen peltoaukaan. Ja tää alkava myrsky alkoi siinä tuntumaan varmasti jokaisen reidessä. Enemmän tai vähemmän. Koska peltoaukealla tuuli osui suoraan sivusta. Ja koko porukka oli pellon laidassa hakemassa tuulen suojaa. Vähän lomittain toista takarenkaan perästä. Tää tarkoitti, että Antti olisi vahvalla jalalla. Pääsi erottautumaan porukasta, jos muuten jaksanut seurata. Ei päästä tuulen suojaa sivutuulessa. Ja siitä muodostikin päivän voittava irti juttu. Joo, ja sit mä olin yksin vähän aikaa. Sit kaksinkertainen Suomenmestari, pyöräilyn legenda Andreas Backman tuli sieltä, liittyi sieltä meitsi mukaan ja niin, ja sit ajettiin 200 ja sitten mä otin rooliin pääjoukossa. Estin käytännössä muita yrittämästä ajattaa kaikilla laillisin keinoin. Se toki turhautti selkeästi kilpakumppaneita, kun mä en oikein ottanut roolia vetohommissa. Mutta näillä keinoin saatiin varmistettua tää legendaarisen Järvenpään pullokiskan Foxconn Cupin voitto. Ja fakta, 2 kertaa ajanut tämän miehen Elites, molemmin kerroin voitto. Eli olisiko tää sitten, niin, tää on meitsi kisa. Ja kilpailuhan käytiin tälleen nykytermeen Espanjan ympäröyksen tunnetussa kohtuullisen hämärissä olosuhteissa näillä kirkkaan kesäpäivän suunnitelluilla. Annas tähän ne lasitin näyttää katsojille. Ei oikein enää meidän nähdä eteen tässä kummassa hämärtävässä kesäilmassa. Niin. Elikkä toi oli meidän visio sitten tunnin ajan tossa äsken, niin hämärä hommia niin sanotusti. No, Antti, jos kerran vähän statistiikkaa. Minkälaisia tehoja ja vauhteja se vaati ja miltä se tuntuu ajaa mylvivää pääjoukkoa karkkuun tunnin verran? Käytännössä alusta alkaen. No, mitä tossa katoin, niin keskiteho taisi olla 338 wattia. Normaalista on ollut 370 tai 360. Jompikumpi. Ja keskinopeus taisi olla 56 minuutin ajan 45. Ja tosiaan tarkemmat speksit kisasta voitte käydä katsomassa meidän molempien Stravasta alta löytyvistä linkeistä. Meillä on siellä julkisena kaikki data. Sieltä voi käydä katsomassa, jos kiinnostaa enemmän. Ja tää video on tosiaan toteutettu todella alkukantaisin vehkein, ihan omilla älypuhelimilla kuvattuna. Ja käytännössä
olemattomilla editointitaidoilla tuotettuna. Jos siellä joku kokee, että olisi kiinnostus nähdä enemmän ja laadukkaampaa, niin me otetaan kyllä ilolla vastaan yhteydenottoja, jos joku haluaa tukea kanavaa kasvua. Ehdottomasti. Suomessa ei ole pahemmin niinku videodokumentaatiota minkäänlaista pyöräily treenaamisesta kautta kisailusta, niin jos te haluatte nähdä vähän ehkä parempilaatuista kuin Samsungin Ja iPhone. ja iPhone puhelimeen kameramateriaalia, niin Ja vähän enemmän vaikka kisa-aikaista materiaalia. niin jos joku haluaa tukea, niin otetaan avoin mielen tarjouksia vastaan. Ja Yhteydet voi tehdä suoraan Instagramista, löytyy alta linkit videon kuvauksesta. Noihin tehoihinhan varmastikin vaaditaan sitä tankkausta, niin mitkä se oli päivä hiilihydraatin saarinta? Varmaan se karvo yli 200. Et en mä ihan noita pulloja loppuun juonut, mut karkkipussi antoi vähän sitä hyvää. Kyllä. Karkki ei kerran reilut 200 grammaa hiilihydraattia. Ja hyvissä voimin ollaan vielä, vaikka pimeä onkin ja vettä tulee. Hyvä olo ja hyvä mieli. Muistakaa katsojat, Garbs is king. Noniin, tää oli tosiaan meidän eka YouTube-video. Toivottavasti tää nyt tässä lähtee rullaa hyvin ja tykkäsitte katsella. Joo, kiitos katsoilusta. Muistakaa tykätä, jakakaa ja tilatkaa kanava. Niin kuin sanottiin, hämärä hommiksi tää meni.